Ну не, Мария, шпа. Я такую, например, та шребеный. Думаю, это шакет. То я. Кому ты та шребеный та ста? Кирпе, ты са стаж. Jotain. Hirveä haukkuminen ja... Taitaa olla kumpaisen suvussa olla löysille. Perustinset tiistai-iltana. Mitä sä vittu nyt teet? Joo, ja mä haluan kiittää 103 tilaajasta. Ja se asti on tulossa ensi viikolla varmaankin. Mitä se kuvaa teille ja tämmöstä. Elikkä näkää. Tää on vähän parempi laatu kuin sä ja tänne toi kameran toi. Ja Jubelin terveisiä. Sammo.